Fresh. Moi! Ja tervetuloa meidän uuteen videoon. Eli tätä me kuvataan Q&A-video ja te saatte laittaa mun ja Lauran Instagramin ja meidän kaikkien Snapchattiin niin kysymyksiä ja me nyt sitten vastaillaan niihin. Let's go into the video. Ensimmäinen kysymys. Minkä ikäisiä ollaan ja millä luokalla? Mä olen siis 15, puolen vuoden päästä 16 ja mä oon siis 9. Mä oon kans 15, mä täytän 16 alle kuukauden päästä. 3 viikkoa ja 3 päivää. Niin. Ja mä oon 9 kanssa jo. Minä olen 14 ja minä olen 8. luokalla. Mitä somea käyttäisit koko loppuelämäsi, jos saa valita vaan yhden? Lasketaanko WhatsApp someksi? Ei, WhatsApp ei ole some. Se on vain viestittely, kommunikaatio, just. Mä valitsin varmaan Snapchatin, koska siellä pystyy niinku kommunikoimaan enemmän kuin Instagramista. No ok, kyllä IGskin pystyy, mutta jotenkin Snapchatissa on luontevampaa. Ja joten mä ottaisin Snapchatin. Mä oon vähän sille IG ja Snapin väliin. Periaatteessa mä haluaisin kyllä IG. Koska siellä saa sen kuvafiilin. Mä tykkään siitä kuvafiilistä. Mä otan Instagramin, koska sinnekin nyt on tullut ne storyt. Lempibiisi at the moment. Oota, mä katson nopea mun. Täällä. Eli jos mä koko ajan potkin näitä, niin mulla oli leikkaus viime viikon torstaina. Joo. Niin mulla on Sen et elää tollasen puolivammaisen vähän aikaa. Joo. Okei, mulla on nyt idea. Mun lempibiisi on varmaan Say You Won't Let Go, James Arthur. Tai sitten Jessie Jane Personal. Mulla on kans se Say You Won't Let Go. Ja sitten no Shape of You on hyvä. Aivan. Kiitos Laura. No sitten toi Bounce Back on kans ihan hyvä. Niitä on paljon. Mulla on Walking on Cars in Speeding Cars ja sit mulla on just Dragbone Man in Human. Nukotteko ovet auki vai kiinni? Kiinni. Riippuu vähän, että jos mulla on frendejä kylässä, niin silloin me pidetään aina kiinni. Mut sitten riippuu vähän, mutta yleensä mä tykkään pitää kyllä kiinni. Hei muumitalo, lukita yöksi, hei muumi. Okay. Mitä pelkäätte? Oi nam! Mä pelkään jonkun läheisen menettämistä. Ja sit korkeita paikkoja. Ja ahtaita paikkoja. Ja käärmeitä. Ja ainakin niitä. Mulla on kans, että mun läheiselle tapahtuu jotain tai sit just, että mä menetän jonkun läheisen ja sit just ahtaat paikat. No mulla on kans se läheisasia, koska läheiset ovat läheisiä ja läheiset on rakkaita. Okei. Sitten en mä tippuisin jostain tosi korkeasta, esimerkiksi lentokoneesta. Ja sitten just ahtaan paikan kammo. A few moments later. Me kaikki naurataan tolleen hiljaa. Me ollaan kaikki tämmösiä hiljaisia nauroja vaan. En mä oikein tiedä, kyllä niitä löytyy, mutta en mä nyt silleen, ei mulla tuu silleen nyt vasta. Jeesus, arvatkaa mitä muuta mä sanon. Helena on tommosia sätkisohtauksia, se aina yhtäkkiä vaan rupee huutaamaan. Wow! Saatteko spagaatin? Näyttinpä kyllä epäreilyvältä, mutta saan oikealla, mutta en ihan vasemmalla. Saatko sinä spagaatin? Saan. Mä ainakin sain yli viikko sitten, kun mulla ei ollut vielä tätä. Minkä pituisia ootte? 168-169 ja 70, eli en tiedä. Mä oon 170, mä oon alle 170. Mä en tiedä, onko mä niinku 168 vai 169 vai 170, mutta mä oon kyllä alle 170. Okei. Siis mä oon... Okei, ihan sama. Ketään ei kiinnosta. Mä oon jotain sit 168 ja 169 ja 170 välillä, mutta mä en kuitenkaan ihan No niin. Mä oon edelleenkin vanhin ja lyhyin. Mä oon 166.
Minä olen... Olinkohan me joku 173? Juoksarit vai farkut? N-Y-T. Nyt. Juoksarit. Se on nyt yksin. Okei, me tehdään... Toi nyt otetaan pois. N-Y-T. Nyt. Juoksarit. No kun mä en tiedä. No kun mäkään on ihan varma. Kun mulla on silleen, mulla ei oo mitään hyviä Juoksarit? farkkuja. Mulla riippuu moodista. Juoksarit. Siis kun mä tykkään juoksareista, mä käytän juoksareja melkein aina, mutta syy siihen, että miksi mä käytän juoksareita, on se, että mulla ei oo hyviä farkkuja. Mä tykkään farkuista, mut mä en aina jaksa vetää niitä aamulla jalkaan, koska sä nouset ja sit sä oot silleen 5 tuntia laitat farkku joka, joten mä en jaksa tehdä sitä ikin, joten siksi mulla on juoksu. Noniin. Kahvi vai tee? N-Y-T. Nyt. Tee. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Mis kukaan ei vastaa! Joku mäkään. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Mulla on aamuisin kahvi ja tee kyllä itse asiassa. Kouluaamuisin mä juon kahvia, viikonloppuisin teetä Niin, aamulla se. ja sitten mä juon muuten muuten Se päivän riippuu aikana mä moodista. juon teetä. Se riippuu moodista oikeesti. Niin Mä en oo ikin muuten kahvia paitsi kouluaamuja. No siis jos pitäis katsoa skaalassa, kumpaan mä juon enemmän, niin mä juon kahvia enemmän. Mut mä juon molempia. Kertokaa 5 asiaa itsestänne. Vilma aloita. No, mun nimi on Vilma. Mä olen 15 gammal, 15-vuotias. Mä harrastan balettia. Mä oon 9. luokalla. Siellä on ihanat silmät. Tulee. Oikeesti. Tulee, silmät on baby, ihanat. beautiful Kato nyt sen silmiin, niinku koalas. Niin on Just toiko? Suukin on ihanat silmät. Ai mä tyytyin. Sulla on tällaiset ihanat siniset. Noniin. No mä olen Laura. Mhm. Mä sain vihdoin suoritettua mun mallikoulutuksen. Woo! Mä oon 15. Mulla on 2 koiraa. Joo. Mun sormet tärisee. Kuvissa on mun lempiaineet koulussa. Mun nimi on Helena. Mä oon 14. Mä oon erittäin outo. Nää tietää, että mä oon oikeesti tosi outo. Mulla on koira. Ja mulla on raudat. Missä päin haluaisitte käydä maailmalla? Mä haluaisin käydä Amerikassa Varmaan Bali tai Malta. ja Australiassa. Tai Sao Paulos. Mä haluaisin käydä Balilla, sitten Los Angelesissa, Kreikassa. Siis miten kohan tälleen. Joo. Mikä oli vuoden 2016 paras elokuva? Joo, 2016. Joo, eli mun lempileffa vuonna 2016 oli Suicide Squad. Mun on varmaan toi Miksi hän. Mä en oikein kattonut vuotena 2016 hirveästi leffoja, joten mulla ei ole lempia. Mitä söisitte koko loppuelämänne, jos saisitte valita yhden ruuan? Pestopasta. Mulla on tonnikalapastasalaatti. Mulla on varmaan lohisalaatti. Mikä on paras tapa viettää iltaa? Nukkua yksin omassa huoneessa peiton katsoa Netflixiä ja syödä jäätelöä isosta purkista ja sitten vähän pizzaa ja sitten vaan nukkuu. Se on oikeesti kans ihan kivaa. It's true. Parasta ikinä! Mulla on varmaan silleen, että on kavereiden kanssa silleen, että on sellainen kiva porukka, mikä ei ole liian iso eikä niin kuin liian pieni, että on niin kuin pieni ryhmä. Mutta anyway, että on kavereit ja sit mä en tiedä, tehdään vaikka niinku ruokaa tai jotain ja sit syödään yhdessä ja en mä tiedä, pidetään hauskaa. Syödään. Joko yksin tai ystävien kanssa. Mikä on teidän unelma-auto? Mä osasin, kuulit. Mut siis mun unelma-auto olisi valkoinen, semmonen farmari. Onks farmari? Mut semmonen Range Rover, äänen. Ja sit sillä olisi vaalehteenkin. Ja sitten, joo, semmonen. Tai sitten, tän joo, se on. Matta musta BMW. Missä vaaletteenkin. Joo. Mut kyllähän tämä Vilmankin auto, kyllähän se nyt. Tai Porsche.
Tässä voi vaan ottaa ton isänaton tuolta ne. Lempikuote. Eli siis Mennään mä etiin. about 5 minutes later. Okei, mulla on tämmöinen kuote kun How lucky I am to have something that makes saying goodbye so hard. Mulla on tällainen kuin, että be strong but not rude, be kind but not weak, be humble but not timid, be proud but not arrogant. Mulla on You told me I was like a dead sea. Mutta se on vaikeeta. Joo. Valita yksi. Lempinäyttelijä. Zac Efron tai Channing Tatum tai... Johnny Depp. Oi! Johnny Depp on ihan kiva. Se on babe, vaikka se on jotain 50. Mulla on Eddie Redmayne. Sitten Angelina Jolie. Oi, babe. Go all. No mut siinä on joitain. Lempiperunalajike. Terkut Iisalle. Isu! Isu! Perunalajike, jaa! Bataatti. Bataatti. Mä sanon- Jotenkin muu. Mä sanon bataatti. Mä sanon perusperuna. Ootteko suunnitellut mitään ulkomaan matkuja yhdessä? Minä ja Vilma olemme lähdössä Riikaan keväällä. Ei me oikein mitään muuta. Lempivaateliike. Varmaan Zara. Zara. Mhm. Tai ihan perus H&M. Mulla on Big Book. Ja Gino. Mulla on Big Bock ja Juliootan. Tarkoitus Tube-nimen takana. Laura varmaan avaa tätä teille mieluusti. Alkuperäinen ideahan ton nimen kanssa oli, ton Weekly Chicas nimellä oli, että joka viikko tulisi videoita. Mut siitä tuli älyttömän vaikeaa yhdessä vaiheessa. Koska meillä on tosi paljon silleen, meidän menot menee aika silleen päälle. niin, koska esim. Vilmalla on just treenejä ja kun minä ja Laura pistetään treenaan just nyt, niin sit just, että on tosi vaikea löytää niinku aikoja. Ja sit mä asun vähän kauempana näistä Niin, muista, niin sitten pitää niinku matkoja miettiä silleen. Niin joo. Ja varsinkin jos menee myöhäiseksi, niin sit pitää miettiä kanssa, kelle ei ole yöksi ja sillä. Niin just, että niinku kuka editoi ja silleen. Niin se meni vähän vaikeaksi. Ja sitten Joo. chicas. Ne chicashan tarkoittaa niinku Tyttöjä. niin tyttöjä. Joten. Lempielokuva. All time. No siis Me Before You oli aivan ihana. Se on kyllä ihan Oi. Mä sanon se. Me Joo. Before You. Mäkin mä en jaksa miettiä. Mulla on varmaan se Miksi hän, se oli ihan hyvä leffa. MP Harry Potter. No mä en oo esim niinku lukenut niitä kaikkia kirjoja, enkä mä oo kattonut kaikkia niitä Harry Potter-leffoja. Mä tykästyin tosi paljon siihen Fantastic Beasts and Where to Find Them. Mut se on niinku Harry Potterin periaatteessa yhteydessä, että siitä puhutaan esim Hogwartsista ja kaikista näistä. Teidän pisin streak Snapchatissa. Mulla on Helenan kaa, mut mä en nyt muista ihan, että mikä se oli. Se oli 273. Mulla pisin tällä hetkellä on 157. Niin. Mut tällä hetkellä mulla on Vilman kanssa se 120. 270 just. Lempitubettaja, joka ei ole suomalainen tai puhu suomea. Zoella. On Lisa Koshy ja sit Liza on kyllä tosi hauska. ja sit Kelsey Simone. Joo, se on ihan sika hyvä kans. Ui. Hän simahti. Mulla on just Kelsey Simone. Ja siinä oli kaikki kysymykset tällä kertaa. Kiitos kun katsoit. Päähän. Ei niin, kun mä heitin sen tuolla taakse. Jos tykkäsit videosta, laitakaa peukut ylös. Ja jos haluatte nähdä lisää meidän videoita ja kanavaa, niin subscribe down there. Mä en kyllä saa nyt tehdä tossa. Niin. Kommentoikaa. Kommentoikke. Ja me nähdään ensi videossa. Se on moro!